Kyllä, joo. Tänne oli soitettu, iäkäs äitini oli silloin puhelimessa ja kun hän sitä sanoi, että tytär ei ole nyt kotona, niin puhelimessa sitten hänelle todettiin, että kertokaa nyt hänelle, että hänet ammutaan. Että tämmöisiä viestejä tästä tuli. Mutta paljon suuremman huomion kohteeksi joutui sitten Yleisradion hallintoneuvoston silloinen puheenjohtaja Atte Pakkanen. Häirintäsoitot ja ilkeydet kohdistuivat häneen niin voimakkaasti, että hänen täytyi sitten panna puhelimensa salaiseksi. Ministeri Marjatta Väänänen, te olitte pitkään Yleisradion hallintoneuvoston jäsen Reporadion ajoista vuoteen 1990. Ja tiedätte yhtä ja toista tuosta yhtiöstä ja Reporadiosta myös. Mitä sana Reporadio tuo teille mieleen? Reporadio oli suuri tiedotusväline, joka kyseenalaisti tutun suomalaisen arvomaailman ja ajoi vasemmistolaista ääriradikalismia suomalaisten mieliin. Entä sen vetäjä, Kekkosen tahdosta pääjohtajaksi noussut Einoas Repo? Mitä hän tuo mieleen? No, hän oli tämän ääriradikalismin kauden suuri toteuttaja radiossa. No, se oli aikakausi, jolloin suomalaista yhteiskuntajärjestelmää ja suomalaista arvomaailmaa haluttiin täysin muuttaa, kun tämä muutos ei tapahtunut aseellista tietä niin kuin oli ajateltu, niin sitten ajateltiin, että käytetään hyväksi sellaisia yhteiskunnan instituutioita, jotka tavoittavat hyvin suuret yleisöjoukot ja joiden avulla sitten voidaan muutos saada aikaan. Ja näitä suuria instituutioita oli tietysti ennen kaikkea Yleisradio ja sitten olivat teatterit ja oli kirjallisuus ja olivat yleensä tällaiset tilaisuudet, jotka saivat paljon yleisöä. Niissä oli vaikuttamisen mahdollisuudet varsin merkittävät. Ja korkeakoululaitos ja koulumaailma. No niin, sitten se laajeni vielä korkeakoululaitokseen todellakin ja myöskin koulumaailmaan. Te olitte myös opetusministerinä siihen aikaan, kun taistolaisuus vielä oli voimissaan. Miten se näkyi ministerin ja ministeriön työssä? No, ei se tietysti siinä päivän rutiineissa erityisemmin näkynyt, mutta täytyy sanoa, että kyllä esimerkiksi korkeakoulumaailmassa oli toiminta niin erittäin merkittävää. Ajattelen esimerkiksi Tampereen yliopistoa. Ja sehän sitten myöskin tieteen puolella oli myöskin tätä toimintaa. Niin että kyllä se oli ajan suuri tällainen radikaali aate, joka sitten ravisteli yhteiskuntaa. Kyllä se oli Suomen historiassa varsin kova aika. Se oli taistelua siis suomalaisen yhteiskunnan ja arvomaailman puolesta niin ääriradikalismia vastaan. Ja joskus tuntuu kyllä siltä, että nuori polvi ei tunne historiaa. On ymmärrettävää, että ei tunne näitä kaikkia yksityiskohtia, mutta joskus toivoisi, että tästä Suomen historiasta, myöskin lähivuosikymmenten historiasta, luettaisiin enemmän, historiaa tunnettaisiin. Sillä silloin on sitten helpompi ymmärtää nykyyhteiskuntaa ja sitten myöskin niin toimia tulevaisuuden hyväksi. Joka vanhaa ei tunne, niin se ei aina uuttakaan sitten ymmärrä.